Joopa joo. Eilen putosi postiluukusta ASA:n tiedote koskien tätä taloa. Hyvät asukkaat, talon rappukäytävissä tapahtuneiden ilkivaltatilanteiden vuoksi talon ulko-ovet pidetään lukittuna myös päivisin 1.8.2023 alkaen. Joo, se on ihan tervetullut uudistus. Joo, 40 vuotta sitten niin ulko-ovet meni kiinni niin joskus 9:30 jälkeen. Sitten minä rupesin pitämään vähän mekkalaan, niin sitten se muuttui 9, ilta 9. Minä jatkoin rummutusta ja lopulta se tuli siihen, että niin silloinen isäntöitsijä ymmärti täysin, että ne saa olla aikaisemmin jo kiinni ovet, eli kello 20. Joo. Ja nyt on sitten ollut tosiaan noita ilkivaltajuttuja. En minä ole tietoinen ollut ollenkaan sellaisista, kun tämä minun entinen tiedottajani, joka tiedotti minulle kaikista jutuista, niin mikä se tuo? Niin hän lopetti sen tiedottamisen. Joo. Se oli kyllä hyvä juttu, kun hän ilmoitti kaikista minulle, että jos olinko noita vesikatkoja, että putkitöitä tehdään, niin se ilmoitti etukäteen, että koska minä en ole tietoinen, pääse kahtamaan noita porraskäytävän ilmoitustaulultakaan mitään. Ja se on vähän semmoinen takaisku. Mutta nämä ilkivallan tekijät, niin tämäkin ilkivaltatapahtuma, niin ihan keskellä päivää, iltapäivää, kun se oli ollut kuulemma. Joo, mitä niiden päässä oikein kulkee? Ja niiden ilkivaltatekijöiden vanhempien päässä, jotka ei pysty kontrolloimaan ollenkaan jälkikasvua. Tuollakin meidän porraskäytävässä ne oli seiniä sotkettu ja oliko sinne joku kuskannut tuo ostoskärryt? Joo. Molempien rappujen porraskäytävässä tapahtunut tämmöistä. Ja onhan tästä jo pari vuotta ainakin, kun tuohon tien toisella puolella olevan talon seinustalla, kun on tuolia, niin yksi älämänä sieltä sitten otti ja tuonne jalkakäytävälle ja istui siinä ja sitten toiset säesti siinä vieressä ja lopulta ne hiissasi tuohon ihan minun ikkunakohdalle ja sitten kun niitä ei huvittanut enää, se heitettiin se tuoli tuohon ikkunan alla olevaan pusikkoon. Norja Angervo pensaaseen. Siellä se on vielä tänä päivänäkin. Joo, mutta se menee piiloon aina sitten sillä lailla, kun tulee lehti tuohon pensaaseen. Joo. Ja kyllä mä sanoin, että minkälaisia aivottomia nämä on, nämä nykyajan nuoriso. Ja kaikille sellaisille, jotka tuolla mediassakin voivottelevat, kun ei ole lapsia, eivät saa lasta, niin olkaa onnellisia. Kauheita kahtaa, kun tuossa vähän matkan päässä on tämä Mikonpuiston päiväkoti. Sieltäkö niitä sitten patjuttaa tässä aina ohjaajien kanssa, niin niitä on varmaan kymmeniä aina reksussa. Huomioliivit päällä ja kerrankin minun luona oli vieraita ja naispuolinen katsoi sitten ikkunasta sitä tapahtunut, että voi miten suloisia. Mä ajattelin, että voi jumalauta, vai suloisia. Niistä tulee niitä narkkareita ja tappajia ja raiskaajia ja
ynnä muuta. Niin suloisia. Mä inhoan tommosia tappeja. Joo. Ja onpa sitä jo uutisoitu, että ne tuun ikäiset, niin päiväkoti-ikäisetkin, niin nehän on hyvin häijyjä toisilleen. Joo. Kyllä. Täytyy nyt ruveta sitten suunnittelemaan, että ottaa yhteyttä siivoojaa, että tuota elokuussa toinen päivä, kun se tulisi siivoamaan, niin miten se järjestetään tuo, minä en pääse ulko-ovea aukaisemaan, joo. Niin tuota, millä tavalla se laitetaan se asia järjestykseen. Muodonmestarillahan on avain. Joo, ja toisella avustajallani on myöskin avain, että hän pääsee avaimella. Ja minulla ei tarvitse sitä huolehtia. Täytyy tuumata, soittaa tuonne hoivapalveluun, että miten se asia järjestetään. Se pitäisi 1.8. olla kondiksessa sitten siltäkin osin. Mutta tämmöistä juttua näin aamutuimaa. 15 pykälätä on noita selsiuksia ja 0- yläpuolella. Pilvet roikkuvat luonnottoman alhaalla. Joo. Semmoinen hiostava olo. Kyllä. Ja tuota. Sitten taas ruveta kahtelemaan tuossa päivän mittaan syömään ja syömistä. Ja sitten taas se sohvalle ja siinähän se taas mennään jo vähän aikaa makkoa siellä ja sitten suihkuu. Joo. Kyllä. Kyllä se on sillä lailla, kun tuossakin menee monta kertaa noita nuoria pareja, kun on semmoisia pikkusia taaperoita sitten siellä kärryssä, kun ne menee. Niin kyllä minä mietin aina, että voi jumalauta, pystyykö ne kasvattamaan toukan semmoisen, että se yhteiskunta kelepoisin, että siitä ei tulisi mikään häiriö. Tännehän oli aikoinaan, minä muistan, yhteen perheeseen adoptoitu tuolta vinosilmä tuolta päin. Se oli jo sitten koulussa täällä. Ja ja totta kai se otti oppia täkäläisistä, niin ilkivallan tekijöistä. Ja sitten kun se pomppi tuossa aina, että ja näytti niille kavereille, että hän hallitsee taistelulajit, niin voi jumalauta. Kyllä minä ajattelin, että on siinä kanssa elävänä. Tänne kun sitä haalitaan sitten noita ulkomaata, noita apinoita, että voi herran jesta sentään. Kyllä, kyllä. Se on hyvä kuitenkin, että nuo ovet menneet sitten, että ne on koko päivän kiinni. Joo, vuorokaudet ympäriinsä. Näissähän on näissä tornitaloissa ollut iät ajat. Että meillä tulee vähän niin kuin jälkijunissa, että niin. Roskiski oli aikoinaan, että sinne sai ihan mennä kuka vaan. Aikoinaan siellä joka sunnuntai joku ulkopuolinen muija kävi penkomassa lehti laatikkoa ja lukemista. Sitten tulikin hämmästys, kun siellä olikin metalliset ovet ja lukot niissä sitten. Niin ei saanut eukko lukemista. Sitten oli toinen tapaus semmoinen, kun tuon naapuritalossa asui semmoinen pariskunta, nuori pariskunta, ja ne tuli meidän roskakatokseen ja
sinne vaan kippaamaan niitä, niin satun olemaan siinä, niin minäkö minä rääkäsin oikein rumasti, niin ne lähti siitä. Ne ei hylmät tajunneet ollenkaan, että missä heidän talo on, tuo roskis on. Onneksi nekin onnettomat muutti pois siitä talosta. Ne oli ihan ääliöitä. Joo, no meitähän mahtuu tänne joka lähtee. Joo. Joka juna. Ja loput jää asemalle ja sitten vielä resina-osasto mennyt perässä. Joo. Tämä ei tässä tämmöistä. Pannaan poikki tämä ja kokeillaan, että saattaako tuo ja ukkostaako se tänä päivänä. Kyllä se varmaan semmoista aina näyttää semmoiselta. Joo, näkemiin.